bearing, bands, lemon, Wuchitoy, Matthias Ottesti, Tom Rui. Kato, ei vielä lähde. Ei lähde ollenkaan. Haet käsilukon siihen käteen vaan sit kun se tuntuu.
Hyvä, kiusa siitä kättä. Kiusa, kiusaa. Tule siitä. Tule. Älä kroppaa kiinni. Lähemmäs kroppaa. Tulossa ulos. Minuutti jäljellä. Älä kuluta voimia liikaa. Minuutti Tuomo töitä. Pidät siinä pienen jännityksen heti kun se tuntuu, niin sitten revätät toki kunnolla. Paino ohjista. Tiukat otteet, nyt on puoli minuuttia. Pussat sitä kaverin nappaa siinä. Ei pääse, paina puolista. Pidä se siinä. Ja nyt paina siihen naamokalle, paina naamokalle. Pidä se siinä, no niin, nyt rupeaa. Pidä vaan se siinä, naamokalle se koko ajan paina. Muutama sekunti. Kaikki peliin, Tuomo! Aika hyvä!